Nyt sytytämme kynttilän. Se liekin leimahtaa. Me odotamme perjantaita ja jaksoa uutta. Ai jaa. No niin, odotteletteko te perjantai-jaksoja? Täällähän sitä ollaan. Hyvää joulukuuta. Ai jaa, no totta kai. Joulukuinen perjantain olut alkaa missäpä muussa kuin viileissä tunnelmissa. Olaf Friend, tai Olafin, mites tässä lukee, Friedel Winter Ale. Ai jaa. Friendly. Talvi ja tummat oluet, ne yhteen kuuluu. Koe Olafin ystävällinen tervehdys hankien ja kinosten keskellä. Tarjolla ehdotus lumitöiden tai hiihtolenkin jälkeen. No niin. En tiedä. 5% talviale. Lähdetään maistelemaan. Sittenhän me tiedetään, mistä tämä on tehty. Pikkasen tällainen tuoksuu. Ei oikein mitään tuoksuu. Tämä on hyvin tumman näköinen. Kyllä, joulupöytämäinen. Maut tulee takavasemmalta. Perjantai, rai. Vähän jää sellaiseksi. Makuja on. Mutta silti niin kun jää jotain puuttumaan. Musta tää maku on tosi kiva. Mä haluaisin lisää tähän sellaista pontevaa paksuutta, rosentteja. Eihän kaikkea voi miellyttää. No näin se menee. No. Tää ei oo puolen litraa peitä, tää on 044. No Olaf käyttelee tällaisia 044-osia. Musta tää malta oikeesti ihan kiva. Tässä on joulusia makuja. No, on hyvin onnistunut. Winter Ale siinä mielessä. Ja eihän me voida niin kuin rangaista sitten panimoa siitä, että jos ne on tehnyt maistuvan oluen, joka ei kuitenkaan ole niin tuhti. Tää on siis joulupöytä, hei, kun tuhteen ruokia, niin pikkasen tämmönen niin kuin, tässä on maut kohillaan, mutta sitten ei ole semmoista niin kuin liikaa paksuutta ja tuhtisuutta tässä itse juomassa. Erittäin. Siinä mielessä hyvä. Oikeasti se niinku tukee tämmöisiä tuhteen ruokia. Itse se laita tota kovin tuhtia juomaa tuhdin ruoan kanssa. Se on vähän huono kombo. Tää ottaa vähän kevyempää. No joo. Vaikka mä kuinka haluaisin sinne lisää semmoista paksuutta ja vähän enemmän prosentteja tuntua, niin no joo. Hei,
Kyllähän me nyt tehdään semmonen juttu, että tää on niin hyvä yritys. Mitäs mä tossa viime kuussa sanoin? Mites se meni? Kun se käy lapaa, niin se on Ines jo. No niin. Tässä sama juttu. Kyllä tää menee niin lähelle lapaa, että kyllä se sinne sisään huppuu. Laitetaan 3.5. 3.5. Hyvä tämmönen. Ja joulunpunaiset kivat värit. Jättää kivalta joulupöydässä. Tämmönen tölkki. Oho joo. Maku on kiva. No, sillä me mennään.